niin, tervetuloa Riemu TV, arvoisat Riemu TV:n katsojat tänne liikunnan rakennukseen. Ja meillä on haastattelussa ja otteluennakossa Riemu-legenda, tämmöinen puolustuksen tukipilari Santeri Paajanen. Hyvää päivää. Morjesta, Riemu TV:n katselijat ja Sämpy kameran takaa. Hienoa. Ihan alkuun ollaan legendaarisessa liikunnan rakennuksessa ja pyysin sua valitsemaan jonkun itsellesi tärkeän paikan täältä. Ja missä me nyt ollaan ja minkä takia valitsit juuri tämän paikan? Joo, ollaan nyt tosiaan liikunnan rakennuksen L302 salissa ja mennään muistoissa aina tuonne 6,5 vuoden taakse, eli syyskuuhun 2009, jolloin kumpainenkin aloitettiin liikunnan opinnot. Ja tämä on muisto meidän metsäretken jälkeiseltä aamulta. Silloin itse kameran takaa oleva Sämpö Myllymäki oli valittu varmaan 6 tuntia ennen tätä muistoa vuosikurssin totaalinen papaksi. Terveisiä vaan kaikille vuosikurssin 2009 jäsenille. Ja sitten tultiin tänne saliin. Täällä oli meidän liikunnanopinto ja muistaakseni ensimmäinen tämmöinen virallinen luento. Pauli Rintala piti erityisliikunnan luentoa ja muistaa, että 12 minuuttia taidettiin nukkua sinä yönä ja tultiin tänne sitten pilkkimään. Ja jälkeenpäin hävetti kyllä tosi paljon, että piti sitten sillä tavalla aloittaa akateeminen ura, mutta ihan kiva muisto kuitenkin siitäkin jäi loppujen lopuksi. Tuli paha aloitettua ja ihan, nyt ollaan tässä pisteessä jo. Ja muistan kyllä itsekin kyseisen aamun aika hyvin jo. Ja väsyneenä, mutta onnellisena kavuttiin täällä. Muistelisin, että teikäläinen istui suurin piirtein tuolla jossain, vai oliko se luennolla? Olin. En muista kyllä, että missä istuin, mutta muistan kyllä kyseisen huoneen ja tilan. Joo, kyllä. Mutta hei, sitten mennään sitten se asiaan, eli runkosarjan päätöskierros ja aika kutkuttavista tilanteissa lähdetään nyt viimeiselle kierrokselle. Vastassa Sievi Futsal, eli ihan tuolta sarjataulukon kärkipäästä oleva joukkue. Minkälaisella fiiliksellä lähdetään viimeiselle kierrokselle? No erittäin odottavaisia ja kutkuttavia fiiliksiä. Voisi sanoa, että Sievi on oikeastaan, tai itse pidän Sieviä tällä hetkellä Suomen parhaana futsalienginä. Kovin mahdollinen vastus. Vähän jännä tämmöinen parin viikon käppi tullut otteluista tähän väliin, että pelattiin eka tuplapeli viikonloppuun ja nyt ollaan odotettu tätä viimeistä kierrosta 2 viikkoa. Se oli outo ratkaisu, mutta tässä on into kasvanut ja silleen viimeinen matsi, jos on edelleen saamat playereihin, edelleen on se putoamisriskikin, niin kyllä panokset on isot ja iso odotus. Ja vahva usko, että vielä tehdään pientä tuhkimoa tarina tähän riemukevääseen ja kairataan itsemme playereihin ja sitten onkin tie taas auki. Joo, hieno kuulla. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin vastus on ehkä Suomen, ellei kovin ja ainakin kovimmasta päästä, niin onko jotain erityisiä pointteja, mihin Sievi-pelissä pitää kiinnittää Riemu huomiota? No Sievillähän on valtavasti semmoista yksilötaitoa ja tekniikkaa ja sen lisäksi on vielä taktisesti tosi kypsä joukkue. Vahvoja yksilöitä, mutta myös joukkueena saa pelata. Niin kuin sanoin, itse pitää Suomen parhaana joukkueena, mutta samaan aikaan myös tosi sympaattinen joukkue, että he ehkä muun muassa yksi autollinen heidän pelaajia oli katsomassa Derby JKL muutaman viikon takaa ja siellä oli Sievin pojat mustaturkoiset maalaukset poskissa, että kyllä niin kuin vahva sympatia heitä kohtaa tuli viimeistään sen myötä ja sen jälkeen vielä sohvissakin nähtiin ja heitettiin femmat, että semmoinen mukava kumppanusseura. Mutta tietenkin kun parketilla päästään, niin kilpailuasema on kova ja voitosta taistella. Kyllä, aivan varmasti. Tähän loppuun mä haluaisin, koska ollaan niin kuin molemmat vanhat jarrut täällä nyt luentosalissa ja ehkä viimeisiä hetkiä ja vuosia tässä varsinkin liikunnalla nyt vietellään, niin jos sä saisit sanoa nykyisille pelaajille ja sitten tuleville riemulaisille ja varsinkin futsal- ja jalkapallopuolen pelaajille jonkun ohjeen tai
asia, mikä, mitä tämä niinku, futsaali- ja jalkapallojaosto merkitsee, niin minkälaisen vinkin ja neuvon sä antaisit teille? No, ehkä semmoinen, jos yksi sana, mikä pitäisi muistaa aina tässä jemutouhossa, niin on kiitollisuus. Se, että tämä on niin upea juttu tämä riemutouhu ja antaa ihan todella ainutlaatuisia kokemuksia, niin muistettaisiin aina, että ne ei tule itsestäänselvyytenä, vaan niitä eteen pitää tehdä tosi isosti hommia. Täälläkin on koko tämä riemuyhteisö ja perhe, täällä on niin paljon henkilöä, jotka tekee tänne eteen hommia, niin muistetaan aina olla kiitollisia sen suhteen. Ja kiittää siitä, mitä ollaan saatu ja mihin ollaan tultu. Santeri, kiitoksia tästä haastattelusta. Äijän kanssa on aina ilo olla tekemisissä, oli se mikä juttu tahansa. Samoin Sämpö, sun kanssa. Hoidetaan homma himaa lauantaina ja jatketaan kevättä. Kyllä. Loistavaa.